rakenneongelmat voitaisiin ratkaista maltillisesti ja sillä tavalla yhteistyöllä niin, että siitä päästäisiin niin kuin eteenpäin. Sitten vetoamme siitä, että kaikkein heikommassa asemassa olevien työttömien työllisyyttä yritettäisiin parantaa jonkunnäköisellä työttömyysohjelmalla. Ja vielä vetoamme siihen, että nyt työttömyysturvaan ei koskettaisi tällä kertaa ollenkaan, vaan se säilytettäisiin sellaisena kuin se tähänkin päivään asti on ollut. Kiitos. Kiitoksia. Siinä oli selkeä vaatimus, mitä työttömät ajattelevat. Edellisiin puheenvuoroihin, mitä täällä on mainittu, ja tosiaan sanotaan, että työ on parasta sosiaaliturvaa, niinhän se on, kun sitä olisi. Meillä on ainakin 450,000 työtöntä, mutta ennen sitä pitäisi olla myöskin asunto. Meillä on tuhansia asunnottomia. Ilman asuntoa sä et voi rehellisesti oikeasti lähteä hakemaan sitä työtä, etkä voi käydä niin sanotusti säädyllisesti työssä. Ja nyt mä kuulin, että tämän vuoden 500 miljoonaa työllisyysrahoista on noin 400 miljoonaa käyttämättä. Okei, sanotaan käyttämättä, niin ne on kuulemma johonkin sidottu. Mutta tämä yhtälö ei minuun oikein mene ihan oikeasti, jos samanaikaisesti meillä potkitaan porukkaa pois työvoimapalvelujen piiristä. Tätä tapahtuu päivittäin. Täysin kuitenkin sellaisille henkilöille, jotka ehkä on osatyökykyisiä, mutta pystyy jotain työtä tekemään, ilmoitetaan esimerkiksi työvoimapalvelukeskuksessa tai työkkärissä, että meillä ei ole sulle mitään antaa, näkemiin hyvästi. Et kuulu enää meidän palvelujen piiriin. Ja näitä henkilöjä on, kuvitelkaa, 50-70,000 henkilöä tällä hetkellä. Tämä on aivan käsittämätöntä, niin sanotussa meidän hyvinvointiyhteiskunnassa. Miten tällaista voi tapahtua? Me haastamme nuorisotakuun voimaan nyt vuoden alusta. Siitä on tullut erilaisia erinäisiä mielipiteitä, miten se on lähtenyt menemään. No, meillä on ainakin tullut palautetta, että aika huonosti. Ja se vielä, että se on hienoa, että yritetään saada nuoria heti työelämään. Mutta esimerkiksi kuulin tässä meidän TV-puheenjohtajalle Karjalaiselta, että esimerkiksi kuntakokeilu kunnissa 29, alle 29-vuotiaita, 27% on hukassa. Missä tämä 27% on? Sanotaan vaan, että on hukassa. Me ei tiedetä, missä nämä henkilöt on. Nämä nuoret. Kolmas osa kuntakokeilun nuorista, kuntakokeilun alueen nuorista. Aivan käsittämätöntä. Nyt me leikataan, nyt palkkatukea leikataan, työllisyysmäärärahoja leikataan samanaikaisesti, kun työllisyysaste laskee ja työttömyys nousee. Ja tämähän vaan kiihtyy vuoden loppuun mennessä. Eli on lomautuksia, on koko ajan yteitä, on monessa paikassa päällä, ja tämä tarkoittaa, että lomautus ja sen jälkeen työttömyysluukku odottaa. Ja tämä ei mene tällaiseen maallikon päähän ei mahdu tällainen ajatus. Nyt tällaisessa taloustilanteessa ehdottomasti pitäisi lisätä palkkatukien määrää, koska kyllähän se on selvää, että se on kaikkein edullisin vaihtoehto tässä kuin työttömänä olla. Kunnat maksaa jatkuvasti sakkoja siitä, että eivät pysty aktivoimaan työttömiä henkilöitä. Se on aika käsittämätöntä. Täytyy sanoa, että ei ne juhlapuheet ja ne leikkaukset, niin ei ne niitä työpaikkoja tuo. Sitä voi seurata, mitenköhän siinä käy, kuinka käy työttömän tänä päivänä Suomen Pankin portailla. Leikkurit alkavat sujumaan, ruihkimaan. Jännitys nousee huippuunsa, mutta Tiina Sandberg haluaa kommentoida. Budjetti riittää, ole hyvä. Itse asiassa jatkaisin tähän työttömien aseman parantamiseen pari asiaa, jotka ovat tällä hetkellä menossa.
ensimmäinen on se, että on melko korkealta taholta ja useammalta henkilöltä kuulunut sellaista viestiä, että jopa Jyrki Katainen on maanantaina myöntänyt, että toimeentulotukeen olisi tulossa suojaosa ja yleensäkin työttömyysturva ja muuhun olisi tulossa suojaosa 300 euroa kuukaudessa. Sellaista rahaa, jonka saa ansaita ilman, että se vaikuttaa tukiin. Ja esimerkiksi Vantaan köyhät kannattaa sitä lämpimästi. Se on pieni raha, se ei niin kuin muilla kuin näillä toimeentulotuen saajilla ole vielä niin merkittävä, mutta se on hyvä alku, koska se on ihan oikeasti sellainen, joka vaikuttaisi välittömästi ihmisten arjessa. Niille jäisi enemmän oikeasti rahaa käteen ja siihen varmasti voitaisiin kytkeä myös esimerkiksi tämä lapsilisien huomioiminen, jota tällä hetkellä tapahtuu toimeentulotuessa tuloja laskuttaessa. Toivon siis, että tuolla Säätytalon sisällä, jos eivät tänään, niin kuitenkin tässä jatkossa ja syksyn aikana jatkavat tämä aloitteen valmistelua niin, että se todella saadaan valmiiksi. Mutta se ei ole riittävä tapa. Se ei riitä ratkaisemaan sitä meidän satojen tuhansien ihmisten jatkuvasti päivittäin kohtaama ongelmaa, että ei ole töitä. Itse asiassa noin 500 000 taitaa olla tällä hetkellä vähintäänkin. Tässä aikaisemmin kerroin Imatran esimerkistä siitä, miten Imatralla on onnistuttu aika hienosti ajattelemaan asiat uusiksi. Toinen esimerkki tästä itse asiassa hyvinkin läheltä Espoosta on sellainen, että Espoossa on päätetty kokeilla uutta tapaa hankintojen kilpailuttamisessa, jota on laajasti noudatettu jo Hollannissa. Se toimii niin, että kun kunta haluaa hankkia jotain, tekee siitä hankinnasta kilpailutuspyynnön tai julkaisee, että nyt meillä on kilpailutus käynnistää sen, ja sinne ehtoihin laitetaan ehdoksi se, että pitää myös tietty määrä, se on siinä tietenkin sitten kirjattuna ylös, tietty määrä espoolaisia työttömiä ottaa sen hankkeen toteutukseen tai sitten tähän kyseiseen firmaan, joka tämän hankinnan sitten toteuttaa, niin siihen on otettava töihin espoolaisia työttömiä. Ja tämä on toiminut Hollannissa todella hyvin. Hollannissa sen merkitys työllistäjänä on yli 80 000 henkilötyövuotta vuodessa. Ja siellä on käytetty tätä, se on merkittävä asia Hollannissa. Ja se johtaa siihen, että nämä ihmiset ei ole tempputyöllistetty ja niille ei anneta 9 euroa päivässä, eikä ne ole muutenkaan millään leimalla huonoiksi ja epäkelvoiksi mitätöity, että kun et muuten töitä löytänyt, niin piti sulle niitä antaa, vaan he ovat saaneet ihan oikean työpaikan. On luotu työpaikka, joka on ihan jossittelematta kunnon työpaikka, josta saa kunnollista palkkaa. Ja tätä on nyt päätetty kokeilla siellä Espoossa. Ja se on toiminut myöskään Espoossa sen enempää kuin siellä Hollannissa, jossa tämä on pyörinyt jo kauan. Nämä, jotka ottaa näitä hankkeita sitten itselleen toteutettavaksi, päättää, että toi on meidän firman paikka, me halutaan toi, eivät ole valittaneet siitä, että siinä on tällainen ylimääräinen velvoite, vaan ovat ottaneet sen yhtenä annettuna faktana, että no sittenhän me työllistetään. Ja ovat työllistäneet. Ei siltä puolelta ole valitettu sitten. Eli tämä on taas yksi esimerkki siitä, että kun on vähäkään katsottu nenänsä pidemmälle, kun on jaksettu pikkusen etsiä erilaisia ratkaisuja ja katsoa, että mitä muut tekee ja miettiä asioita, niin tämä on käynyt mahdolliseksi. Ja todella toivon, että tämä Espoon malli leviäisi myös tänne Helsinkiin, Vantaalle ja lopulta koko...